Mä ammun Tobin siihen, jos mä pystyn. Vittu aktiivet, saatana. Kato, kun ruumilla. Tulee Tobi, tulee Tobi. Mio pois. Mio pois. Ben, lavi pois niiltä. B menee. Saatte se sen B:n. Onks tässä mitään ajoittaa? Hei, B:lle nyt joku, jotain. Kyllä nää pihuja. Ei pääse B:lle. Teillä on kaksi. Vittu, mä ajan lavin sinne. Pitäkö sä C hallus? Mä ajan lavin nyt tonne meiltä. Joo, mä tuossa. No niitäkin lavi tulossa. Teille spotteja. Nyt meillä on lavifightti tänne tulossa, et niinku... Lähin tänne C:lle pyörä. Tää on lukos. Aalla kaks. Liukuu on vielä C:lle. Onks teille aio? Ainakin liukuu on kävi. No siellä on kassan luokka, meillä on B:llä lavinkaa tappelu. Täällä on infiikä, täällä on infiikä ja kopteri mun kimpussa. Yks pois. Eri kertsu. Lopus potis. Mun selässä, mun ruumi. Mistä se tuli? Se mä tiiä selässä, mut se kopu. Niitä on lavi väärinpäin! Kopu täällä. Ui vittu! Yks pois, toinen vielä siellä ruumilla. Vaan koko ajan stinkkejä on aikaa. Meikä vipäs täällä. Se on heikko se heko, se on heikko se kopu. Paratunka auttaa. Ottakaa joo, täällä on infii varmaan vielä. Nyt tuli äsken meille, mutta...